nautin niitä kun vain saan. Pois jää nyt kaikki muu. Kun niitä haistan, kun niitä maistan, niihin rakastuu. Aivan niitä kun paistan. Se on. No niin. Mitä sä touhat? Juu, ja se lempijoukkue oli Detroit. Pysy. Tsekataan vähän kommentteja. Kannattaa kokeilla ensi kerralla ilman, että liimaa sen pallon kiinni siihen lapaan. Selvä. Oot paljon parempi nykyään. Älä! Lololololol. Veivaat tennispallolle. Moi. Moro. Onks se ku wannabe sählypallo? Mitäs sä tolla meinaat? No jätkä on tennispallo, ei nolo. Kuule, eikö ennen kuulu vihreästä sählypallosta? No en kyllä, haluuks se turpa? No itsehän toi tuossa isoveljeni tosiaan mukaan. Mitä kuuluu? Alussa näkyy reikä. Mä saan tästä kyllä reikää lähteä millään. Ja reiästä puheen ollen. Veivaat löylykauhalle. Joo, kyllä. Hei Jone, sulla on taas nuo sortsit. How do you got so much views? Joku vastaa. Him is Finland pan bestest airhookers, ten him have views really much. GJ sulle. Hei Jone, mulla on uusi video, käy kahtoo. Hei Jone, mulla on uusi megatähkä. Hei Jone, mulla on uusi video. Hei Jone, mulla on uusi megatähkä. Hei Jone, tuu meseen. Hei, mulla on uusi megatähkä. Hei, mulla on uusi video. Miksi siitä pitää aina mulle kertoa? Mun mielestä Jani on parempi. Mulla ei oo mitään Jania vastaan, mutta mä haluan vaan kertoa, että mä en oo Jani, mä oon Joona. Mikä on biisin nimi? Mikä siinä on niin hankala? Ei kuolepa siinä. Joo, me en muulle. After 5 jotain moskaa. Kovis. Joo, tässä videossa ei ollut mitään järkeä, mutta se varmaan tulee sitten poistumaan.